Tämä tarina siitä, kun paska osuu tuulettimeen kahdesti samalla reissulla, on täysin tosi. Meidän opastiimi oli valmistellut 13 kansainvälisen asiakkaan kanssa hiihtovaellukselle lähtöä 1,5 päivää. Lunta ensimmäistä kertaa nähneet vieraat on opetettu hiihtämään, lumikenkäilemään, pystyttämään teltan, käyttämään bensakeitintä. Porukalla harjoiteltiin myös kaverin evakuoimista ja toimimista erikoistilanteissa. Terveystiedot on täytetty ja erityisruokavaliot on huomioitu ruokalistassa. Nyt lähdetään 5 päivän hiihtovaellukselle. Kaikkien vatsassa on vähän perhosia, otetaan vielä ryhmäkuva ja sitten menoksi. Mä testaan radiopuhelimen toimivuuden ja kysyn kakkosoppaalta, että onhan autojen avaimet varmasti siellä, missä pitää. Check. Voidaan lähteä. Mä ohjasin kakkosoppaan ryhmän keulille ja jäin itse katsomaan peräpäätä, niin kuin mulla usein tapana on. Mä tykkään seurata sen ryhmän kulkua ja spotata mahdollisia haasteita sieltä jonon hänniltä. Opasharjoittelijat laitetaan ryhmän keskivaiheille tsemppaamaan. Ryhmä lähtee liikkeelle hitaasti, mutta varmasti. Ensimmäisessä mäessä joka toinen asiakas kaatuu. Pelihenkeen kuuluu, että kaatumisen jälkeen pitää nousta ylös itse, eivätkä oppaat tule auttamaan. Seuraavassa mäessä kaatuisi enää joka 3. Aurinko paistaa, jengi tuulettaa kun pysyy pystyssä ihan pienessä mäessä. Maisemat on upeat. Lämpötila on just sopiva aluskerrastolle, kuoritakille, puffille. Harkkarit hurraa, kun joku pääsee tikkaamaan mäen ylös. Homma toimii. Tässä reissussa mieli lepää. Paitsi että mun oma vointi on jotenkin hutera. Mun vatsassa tuntuu jotain muutakin kuin perhosia. Mun päässäkin on jotenkin heikko olo. Mä mietin, että ehkä se menee ohi. Mä alan kelaa mielessäni kaikenlaista. Matka jatkuu. Jonkin matkan päästä mä huomaan, että mä en pysykään tämän porukan perässä. Edellä hiihtävä asiakas kysyy, että onko mä ok? Mä sanon, että joo, mene vaan. Mä tuun kyllä täällä perässä. Mä nielasen. Mä en oikeasti oo ok. Mä mietin, että mitä nyt tehdään. Vastuuoppaana mä johdan tätä retkeä, mutta tällä hetkellä mä hidastan porukan vauhtia. Mä huikkaan radioon, että nyt pidetään vaatteiden välppäystauko, oppaiden palaveri. Mä totean tiimille, että mä en voi jatkaa. Kaikki ei ole hyvin. No mitä se tiimi sitten sanoo? Me käydään läpi kuviot ja todetaan, että kakkosopas ottaa vetovastuun ja pääopas evakuoi itse itsensä tuttua reittiä pitkin. Me vaihdetaan ensiapukamoja ahkiosta toiseen. Mä jään katsoon, kun se ryhmä häviää horisonttiin. Sitten mä lähden yksinäni toiseen suuntaan. Edessä on 5 kilometriä paluumatkaa, josta tulee mun tähänastisen elämäni pisimmät. Ensimmäiset 4,5 kilometriä menee vielä jotenkin, mutta sitten tulee totaalinen stoppi. Mun vatsa kramppaa, mun päätä huimaa. Mä haluaisin vain lyhistyä sinne metsään. Tuntuu kuin mustekala kiertäisi mun vatsassa. Mun tekisi mieli kääriytyä avaruuslakanaan. Odottaa, että joku tulee apuun. Kyynel vierähtää poskille. 200 metriä enää. Jaksaa. Mä koitan tsempata itseeni. Hei, se kämppä näkyy jo. Sitten mä en vaan enää pysty. Vatsa tyhjentyy. Mä kakkaan mun housuun. Se helpottaa vähän. Pahin tunne on poissa. Mä hoipertelen kämpälle, potkin sukset jaloista ja soitan ambulanssin. Ambulanssilla kestää tulla noin tunti. Ensihoito tarkistaa tilanteen, toteaa, että mulla on korkea kuume, mutta kaikki vitaalit on ihan kunnossa. Mä kiitän ensihoitajia ja jään odottelemaan mun olon parantumista. Jossain vaiheessa mä herään vessan lattialta, yltäpäältä ulosteessa. Mä koitan juoda vettä, mutta en onnistu. Mä huolehdin vaelluksen etenemisestä ja varmistan kakkosoppaalta, että kaikki on kunnossa. Tietysti on, se on koulutettu tähän hommaan. Aika kuluu, mikään ei pysy sisällä. Mitään ei tule enää ulos. Tuntuu, että mun pää räjähtää. Ei auta muu kuin ottaa uusi puhelu hätäkeskukseen. Mua nolottaa. Mä sanon, että mä voin ottaa taksin. Hätäkeskus sanoo topakasti odottamaan ambulanssia. Kun se lanssi vihdoin tulee, mä en saa enää puhuttua. Ensihoito rakentaa kenttäsairaalan, mä pääsen tippaan. Aika nopeasti mun olo alkaa helpottaa. Kun tilanne on ohi, ensihoito lähtee. Pian kakkosopas viestittää, että ryhmä selvisi yöllisestä lumimyrskystä ja aurinko paistaa. Illaksi odotetaan revontulia. Kaikki on terveinä. Mä alan miettiä, että mä en ehkä olekaan korvaamaton näissä hommissa. Meidän jengi osaa työnsä. Ja miksei osas? Onhan ne kaikki saaneet talon sisäisen koulutuksen. Elämä alkaa voittaa. Mä uskallan nukahtaa. Ähäkutti, luulitko, että tämä reissu oli tässä? Viimeisenä iltana puhelin soi. Yksi asiakkaista soittaa, että äiti pitää evakuoida. Kenttä on huono. Se puhelin rätisee. Mä soitan kakkosoppaalle, että mikä siellä on tilanne. Hän kertoo, että asiakkaalta lähti jalat alta. Aiemmin kaikki oli mennyt ihan normaalisti, mutta nyt asiakas ei voi liikkua.
Toinen asiakas on sairaanhoitaja ja hän on sitä mieltä, että evakuoidaan heti. Mä totean, että okei, mun ei kuulu olla tässä välikätenä. Olisi paras, että kakkosopas soittaa suoraan hätäkeskukseen. Ennen puhelun lopettamista hän kysyy, että evakuoidaanko me itse. Todetaan, että se ei ole meidän päätös. Mutta kerrotaan Häkelle, että meillä on kalusto ja valmius tuoda asiakas lähimmän tien päähän makuuasennossa ilman hypotermiariskiä. Me ei voida päättää. Tämä on asia, josta päättää ammattilainen. Noin 10 minuutin kuluttua oppaalta tulee viesti, että hätäkeskuksen kanssa on sovittu, että seikkailuapinat evakuoi asiakkaan. Mä vastaan, että ok, selkeä juttu. Mä ohjeistan, että mukaan lähtisi kakkosopas, evakuoitavan asiakkaan tytär ja vielä lisäksi kovakuntoinen 3. asiakas. Otetaan 2 radiopuhelinta ryhmälle mukaan ja meidän normaalit ensiapuvarusteet. Mä varmistan oppaalta, että tietääkö hän mitä pitää tehdä. Hän vastaa, että totta kai, tätähän me on treenattu. Turvallisuussuunnitelmasta poiketen jäljelle jäävää ryhmää johtaakin nyt kokenein harjoittelija. Nyt on poikkeustilanne ja on valittava huonoista vaihtoehdoista se vähiten huono. Harkkari on kuitenkin vakuuttunut, että hän osaa tämän homman. Onhan hänkin tätä harjoitellut. No evakuointi menee kuten oppikirjassa. Asiakas on ahkiossa, makuuasennossa, lämpimänä, hypotermiapussissa. Opas pitää säännöllisesti yhteyttä ensihoitajiin ja ambulanssi ja evakuointiryhmä tapaavat sovitussa paikassa 6 minuuttia myöhässä sovitusta ajasta. Mun oma tilanne on päivien mittaan rauhoittunut ja mä päätän lähteä itsekin sinne pelipaikalle. Se on ihan tuossa lähellä ja lääkärin mukaan mä en voi enää tartuttaa muita. Samalla kun potilasta tutkitaan ambulanssissa, mä juttelen kakkosoppaan kanssa. Vaihdetaan kuulumisia, päivitetään tilanne. Ensihoitaja tulee ulos ja kysyy, että oliko teillä joku oma kenttäsairaala jossain tässä lähellä. Tämä potilas vietäisiin nyt sinne ja laitetaan lihasrelaksanttia. Mä totean vähän hymy huulessa, että no joo, meidän omassa lasaretissa onkin sopivasti juuri yksi paikka vapautunut. Päätetään viedä asiakas sinne, asiakas saa piikin alaselkään. Tilanne alkaa rauhoittumaan. Mä kiittelen kakkosopasta, joka haukkaa vielä vähän evästä ja lähtee mukaan tulleen asiakkaan kanssa takaisin maastoon. Me sovitaan, että hän ilmoittaa, kun ovat perillä. Mä saatan ensihoidon pihalle. He kehuvat, että olipa meillä onnistunut evakuointi. He sanovat, että meillä on käsittämättömän toimiva systeemi. Tuotiin itse potilas lämpimänä maastosta pois. Pian mä huomaan kertovani, että me koitetaan pysyä mahdollisimman pitkälle omatoimisina. Ja me harjoitellaan näitä tilanteita säännöllisesti, ettei sitten tositilanteessa menisi pupupöksy. Mä kerron, että meillä on defibrillaattorikin aina mukana, vaikkei sitä ole koskaan tarvittu. Me kiitellään molemmin puolin, ensihoito lähtee. Naureskellaan vielä lopussa, että toivottavasti ei enää tavata. Mä oon superylpeä mun tiimistä. Ensin mä jouduin evakuoimaan itseni ja kakkosopas otti koko reissun haltuunsa. Sitten kakkosopas evakuoi asiakkaan ja harjoittelija otti välillä koko retkuen hoitonsa. Kaikki sujui lopulta hyvin. Oltiinhan me harjoiteltu näitä asioita ennalta. Mitä me sitten opittiin tästä? Ensinnäkin me opittiin, että poikkeustilanteita ei harjoitella koskaan turhaan. Meidät pelasti se, että jotakuinkin kaikkia asioita oli harjoiteltu ennalta. Mutta toisaalta oltaisiin me voitu toimia paremminkin. Vaikka mä tein keskeytyspäätöksen suhteellisen ajoissa ja vointini oli päätöksentekohetkellä vielä aika hyvä, olisi pitänyt aikaistaa lounastaukoa ja sillä aikaa ottaa 2 kaveria saattaa mut pois reitiltä. Edes oppaan ei tule siirtyä sairaana yksin minnekään, ei koskaan. Toiseksi, turvallisuudesta ei puhuta tarpeeksi. Mulla oli kynnys julkaista tästä meidän epäonnistumisesta ensin somejulkaisu ja nyt tehdä tää video. Mä haluan kuitenkin lisätä tietoisuutta matkailualan turvallisuudesta sekä kanssaammattilaisille että meidän asiakkaille. Turvallisuus on ensiarvoista ja kuten huomattiin, ennakoinnilla on valtava merkitys. Onko teillä turvallisuus- ja varautumissuunnitelmat ajan tasalla? Onko sitä 2. tai jopa 3. opasta, jos 1 on syystä tai toisesta yhtäkkiä poissa pelistä? Onko tiimi koulutettu niin, että tästä huolimatta asiakkaiden matka voi jatkua turvallisesti? Onko koko tiimi koulutettu erilaisiin poikkeustilanteisiin? Entä onko meillä varasuunnitelma tilanteeseen, jossa yhteydet ei toimi? Miten evakuointitilanteisiin ollaan varauduttu? Entäpä ollaanko varauduttu siihen, että esimerkiksi ruoanlaittovälineistö, kaasukeitin ei olekaan kämpillä käytössä? Saadaanko me siitä huolimatta syötettyä ja juotettua meidän asiakkaat? Onko teltat aina mukana siltä varalta, että suunniteltuun majoitukseen ei päästäisikään?
Meidän tiimi oppi tästä reissusta tosi paljon ja sai vahvistusta siihen, että aktiivinen panostaminen turvallisuuteen on aidosti tarpeen. Me oltiin harjoiteltu poikkeustilanteissa toimimista ja kakkosopas sekä harjoittelijat tiesivät tarkalleen, mitä heidän tulee tehdä. Tosipaikassa jopa nämä meidän ensikertalaiset kansainväliset asiakkaatkin, ne olisi osanneet evakuoida toinen toisensa, koska sitäkin oltiin harjoiteltu yhdessä. No mitä meidän asiakkaat sitten tuumasi tästä varsin mutkikkaasta reissusta? No eihän ne mitään. He olivat ensimmäisenä pahoillaan siitä, että missasin kuulemma vuosisadan parhaat revontulet. Osa ryhmän asiakkaista on jo puukannut meiltä 6. vaelluksensa tulevaksi talveksi. Meidän asiakkaat arvostaa osaavia oppaita ja turvallista toimintakulttuuria. Yllätyksiähän voi aina tulla, sehän kuuluu seikkailun henkeen. Tärkeintä on kuitenkin se, miten näihin yllättäviin tilanteisiin reagoidaan.